Rovaniemen urheiluautoilijoiden Tarja Puhakka. Mikä sellaiset terveiset sä lähetät tämän vuoden Lapland Rallin katsojille? No ihanaa, kun kaikki on tullut katsomaan meidän hienoa juhlakisaa. 50 vuotta on tätä kisaa järjestelty ja puitteet on ihan mahtavat ja mukava. Talkoo porukkalaisille varsinkin. Tässä on iso, vajaa 1000 talkoolaista, jotka tätä kisaa järjestää. Niin on hienoa, kun väki tulee katsomaan ja näkee vaivaa myös, niin kuin tekin tänne olette tänne aika lailla jeeraan tulleet autokunnittain tätä katsomaan tätä kisaa. Tämä on varmaan melkoinen haaste, tällainen 51-kilometrinen pätkä. Kuinka monta henkilöä teillä on täällä töissä? Joo, 50 vielä tänä vuonna, ensi vuonna 51. Aina niiden vuosien myötä se kilometrimäärä lisääntyy. Meillä oli tälle pätkälle, niin meillä on 54 eväspakettia. Tietenkin autoissa on useampi, mutta 54 eväspakettia. Ja saatiin tänä vuonna tämmöiset hienot pipot lahjaksi rallilta, niin niitä oli sitten saman verran. Mm. Ja täällä on grillitoiminta käynnissä. Paljonko täällä maksaa noi makkarat? Joo, ei rahasta vaan rakkaudesta lajiin. Elikkä tänne mettän keskelle me aina meidän pätkäporukka niin tekee tämmöisen pisteen, jossa me syötetään meidän pätkäporukka ja sitten tämmöiset ihastuttavat ohikulkijat. Meillähän on joka vuosi treffit täällä aina sitten vallan. Ja sitten ja etuautot meille pysähtyy sitten kanssa. Ja meillä on Raija, Annikki ja Laura tuolla köksää. Ovat alkaneet varmaan keskiviikkona jo ensimmäisiä valmisteluja sopankeittoon ja tämmöiseen, että oikein kiva juttu. No eiköhän se ole näillä puheilla sitten jo ensi vuodeksi treffit sovittu. Treffit sovittu. Hello,